Jappe moro. Hyvää loppiaista kaikille. Ja nyt ihan sen kunniaksi niin avataan vähän leffaposteja. Nämä on tullut tässä nyt niin kuin joulukuun puolen välin jälkeen mulle ja nyt tammikuun alkupuolella tuli pari kirjettä. Niin katsotaan mitä tuli lisää hyllyyn. Tai hyllyihin ihan miten vaan. Lähdetään liikenteeseen. Tulee Severinin julkaisu ja pari kappaletta ensimmäisestä kuoresta. Endgame. Soidem Amaton ohjaus. Jollain tapaa ilmeisesti pidetään klassikkona, ainakin tietyissä piireissä. Mä en muista, että koskaan nähnyt. Ja mielenkiinnolla odotan. Almost Non-Stop Action. Tää on 2000 rajattu painos, missä on myös soundtrack mukana. 83 vuonna tehty. No. Sitten tulee Bruno Mattein Shocking Dark. Mä nyt en oikein näe jotain sen näkyä ainakin takakanneesta mitä te näette. Tätäkään mä en ole nähnyt. 89 vuonna tehty. Euroslissiä tuli vähän lisää hyllyyn. Mielenkiinnolla odotan. Seuraava potilas. Tälläkin on 2 leffaa. On vähän muoviin laitettu niin kuin pitääkin, niin menee hetki. John Carpenterin Village of the Damned. Pohjoismainen painos. Tän on nähnyt kyllä. Ammoisina aikoina kyllä, mutta en kauheasti nykyään enää muista mitään. Levy näyttää tuolta. Joo. Christopher Reeve, Kristi Alli ja Linda Kozlowski, Michael Pare. Joo. Samasta kuoresta löytyy sitten Coen-veljesten debyytti-elokuva Blood Simple. Ohjaajaversio. Tämän on nähnyt joskus kauan sitten. Vuonna 1984 on tehty.
Black, Sinful and Nasty, Fresh and Intoxicating. Selvä. Sitten se oven uusiksi. Täältä löytyy yksi leffa. Aivan. Stigmata. Jossain määrin parjattu kauhuleffa. Mä oon tästä tykännyt kyllä aina. Umbrellan julkaisu. Pahvisliparilla siis. Patricia Arquette, Gabriel Byrne, Jonathan Pryce. Aussipainos siis. Täällä on tuo. On komeat kannet. Sepä taisi olla sitten siinä tällä kertaa. Ihan mielenkiintoisia pätkiä taas. Lisää katsottavaa hyllyyn, kun sitä ennestäänkin näin vähän. Plus vähän lisää muualla. Mut hei. Tykkää, tilaa. Se on pieni teko sulta, mutta se vaikuttaa meikäläiseen aika paljon. Joten kiitos kaikille, ketkä on tilannut ja tykännyt sun muuta. Vaikka se 50 sekuntiakin. Se auttaa aina. Palataanpa taas. Moro.